No nyt. Mennäänkö nopeammin? Mennään Ei siitä! Tuolla on kauppa. Sinne meidän matkamme käy. Niin. Mennään ostaa vähän tikkareita. Joo. Kahdelle kaverillekin. Niin. Käy hakemaan ne jonne tuolla vielä. Ne tulee meidän peräs, mutta ei välitetä niin. Entä ne vaan ihan rauhassa? Kauppaan käy tie. Joo. Mikäs tuo vaivaa? Eikä tuolla. Tuolla se on. Meidän määränpää. Siellä on maidenpää. Nyt tulee taas autoja. Eikö hyvät fiilikset? Ei läpi. Käydään kattoo ostella massia. Kato, siis lopussa, kato, että niin, nyt sun kädet enää. Sitten lopussa laita se kamera näin piiloon ja laita poikki. Ainakin. Ei nää massia, ei. Mut ennen on ollut. Se on ennen suihku lähtee. Niin onkin. Joo, yhä vielä. Saat 100 jos kävelet tosta jutusta. Et saakka. Tossa muuta. Tuolla ne meidän pöhölöt kaverit. Niin on. Siellä ne menee. Niin Me ne mennäänkin katsomaan. Niin. Niillä on samassa. Varmaan on kova itse. Hei reput! Heitetään pois ne. Paljon se maksaa? Virts. No ei se nyt. Haukku tekee videon sairaan nopea kauppareissu. Otetaan nyt kahta, jos maksetaan sitä. Niin, mä haluan tän. Nyt mennään. Nuikin. Onko sulla rahaa vielä? Hei, No niin, siinä oli meidän No niin, nyt kauppareissu. missä mun tikkari? Anna Siinä mulle oli vielä meidän toinen. kauppareissu, niin Lähdetään nyt vetää äkkiä täältä. joo, lähdetään vetää. Ennen kuin ne tyhjät tulee tuolla. Lähdetään vetää. Montako tikkari sä otit? Mulla on 2. Ai pitää? Mulla on 2. Mitä? Mulla on 2 Miksi otit tikkuria. 2? No ei anneta niille, ne on meidän. Me ostettiin ne. Siellä oli munkin eke. Niin olikin. Niin.
niin, meidän kauppareissu päättyy tähän joten. No niin. Moro! Moro!